Ja tää räjähtää koko ajan. Mitä teet oikein puuhaatte täällä? Kauheet pommitukset täällä vaan täällä. En ollut ainakaan minä. En ollut minä. Vitos kaikki yrittää tappaa mua. Mitä mä oon tehnyt teille? Siis näet varmaan kun mä tapaan täällä pelaajia, niin mä en oo tehnyt näille mitään. Nää vaan tulee mun kimppuun. Joku ei laskeutui vete, ei vete, ei vete, jes. Mä yritän vaan tehdä eventtiä. Niin. Jaa, sä et halukkaan Jussi tietää, missä mä oon jumis. No. Joo, mä en pääse tätä poiskaan. Oo, mä voisin tulla sinne, mä vaan vietän mun helikopterihangariin ja sit kun se... No mitä tää nyt yrittää ampua tätä alas? Mä oon tässä sun yläpuolella. Aa. Niin oota, meepä sitä ajamaan. Äkkiä, äkkiä. Miks tää kävelee tän mukkonen? Vois laittaa tuon karakeen ton, kun tuo on niin lumissa tossa toi auto. Sitten, mä menen tänne taakse. Meet nyt äkkiä, oota. No niin, me äkkiä sitten lähden lentämään, ettei se jäädy tätä. Mutta lennä silleen ylöspäin, että pysyt silleen paikoilla, tossa moodissa pysyt. Älä niinku mene silleen siihen toiseen moodiin, että pysyt tässä lentomoodissa. Koska mä haluan tehdä niin, että mä räjäytän tuon äijän tällä yhdellä jutulla, jos mä pystyn. Ja tässä on tällaisia pommijuttuja, niin mä haluan käyttää näin. Tappaa tuon äijän. Oota, pysy, nyt laskeudun. Laskeudun vähän alemmas, mä näen jo. Kosto on sulos. Joo, meitä ammutaan. Joo, meitä ammutaan. Saakeli, kun mulla katsoi ohjaamista. Ei. Missä päin, missä toi edes ampuu? Se on vaan se, kun se... Mä en näe sitä. Meitähän pommitellaan koko ajan. Mä en näe sitä missä. Missä se on? Se on jossakin tuolla takaa. Tää heiluu täällä. Ylös. Vitsi kun tää nousee vähän. Mä kyllä näen. Tuolla se on. Jaa, no niin. Mä aion kyllä päivittää tätä Avengeria, kun tässä Avengerissa on semmonen osa ostettu sellaisia, että tää niinku jää. Sä voit laittaa sen. Me taas ammuta. Kuka meitä nyt ampuu? Mitä? Mä spawnasin tän tyypin viereen! Tää joka ampui sua, niin mä spawnasin suoraan sen viereen ja se ampui tähtäs ilmaan päin. Laskeudu vaan. Mä laitan sen vaikka... Noin. Et käännyt siitä vaan. Joo, no niin. Olipa hieno kään. Sitten me ei vaan. Se tulee mun mielestä tuolta, oota. Joo, jatka vaan. Siitä niin ei tonne oo vasemmalle käynyt. Se siitä käänny oikealle. Mä näen tonne. Ei saakeli. Ei nää tule eteen. Peruta. Oh, yes. Sain tapettua. Yes! Mä sain tapettua sen ennen kuin se räjäytti mut. Yes. Tää on tosi buginen tää anti-aircrafti. Kun jos sä ajat tällaisesta niinku... kadulta ihan täysiä tällä autolla, niin tää pomppaa ilmaan tää auto, kun tää niinku peräkärry on tämmönen niinku... Mä pompahdin kerran väärinpäinkin tällä jo tuossa matkalla, kun mä tulin tänne. Tuo pinkkee. No tuo olisi hyvä, mutta kun tuo on lukossa. On tääkin yksi peli oikeesti. Tämä. Joo.
Hui vitsi tämä säike. Mitä nyt? Se ehkä tulee tänne päin. Se tulee tänne päin! Se tulee tänne päin! Älä aja, aja! Älä aja minnekään! Oota, oota. Älä aja minnekään. Älä aja minnekään. Ai se, joka ammu tappo, mut se... No niin, aja, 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 aja! Aja, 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 aja! Sä näytät ihan sotilaalta oikeesti. Niin joo. Ihan sotilaalta. Vitsi kun on huono kääntävä. Perkele poliisikin vielä tulee eteen. Ei siitä. Oh, no ei se haittaa, ei haittaa. Pikku juttuja, pikku juttuja. Joo. Tämä tilaa mun yhden toisen auton. Mikkokin tuli tänne. Heti kun on Aapo joudus, niin Mikkokin tuli. Ja kun me ollaan kaksistaan, niin sitten ei ole.